Moikka! Logitech lähetti kokeiltavaksi tämän G-Cloud-pelikonsolinsa, joka on siis tällainen. Tämä myös käyttää tämmöistä haran valkoista sävyä. Ja tämä tosiaan tuli nyt markkinoille Euroopassa. Tämä on ollut jo USA:ssa aikaisemmin. Ja mainostetaan lähinnäkin juuri niin, että tämä on niin kuin pilvipelaamiseen tarkoitettu laite. Ja itse asiassa oli vähän niin kuin hämmästyttävää, miten vähän se tiedote ja markkinointi menee niin kuin teknisiin yksityiskohtiin, että mikä tämä nyt oikeastaan on. Että juu, tämä on pilvikonsoli, mutta itse asiassahan tämä on Android-tabletti, jossa on ohjaimet kiinni. Eikä siinä ole mitään vikaa, näin saa tehdä. Mutta semmoinen tämä nyt kuitenkin on. Tämä on siis semmoinen Qualcommin siruun perustuva tabi, jossa on 7 tuuman Full HD-näyttö ja siinä ympärillä sitten hallintalaitteet. Ja tämmöinen Logitechin oma launcheri, mikä valitaan sitten siinä asennusvaiheessa, kun on tehty ne normaalit Androidin säädöt ja sinne sitten asenneltuna valmiiksi. Esimerkiksi tosiaan Xbox Cloud Gaming, GeForce Now ja sitten tämä Steam Link softa. Ja sen lisäksi voi tietysti Play Storesta asentaa mitä haluaa. No nyt on pakko sanoa, että mä olen aika skeptinen sen suhteen, että mitä tämmöisellä nyt sitten tekee, koska ei ole olemassa pilveä, on vain jonkun toisen tietokone. Ja silloin kun sä pelaat pilven kautta jotain, niin silloinhan sä niin kun otat yhteyden sinne ja sitten lähetät niitä kontrolleja sinne ja sitten sieltä tulee vastaus ja näin. Ja tämä ei ole viiveetöntä, vaikka sitä kuinka yrittäisi muuksi pukea, se vaan on niin kun siinä. Ja tässä tulee nyt, tämä maksaa suositushinta 359 euroa ja siinä tulee mukana 6 kuukauden Game Pass Ultimate-tilaus, mikä on tietysti sitten jatkuva tilaus sen mukaan. Minä en sitä nyt saanut tietenkään, kun tämä on tämmöinen pressilaite, mutta mulla oli sattumalta tuosta ROG Allysta se tilaus auki, niin pääsin kokeilemaan. Ja pelasin nyt sitten. Tässä toimistolla on 100 meganen yhteys, 100 megaa ylös, 100 megaa alas, valokuitu. Ja eli latenssia ei käytännössä tule siitä, se on jotain niin kuin 1-2 millisekuntia, mitä toi yhteys antaa, Netgearin hyvät purkit ja näin. Ja pelasin Forza Horizon 5 ja pelasin Sea of Thievesia ja Sea of Thieves toimi oikein passelisti. Mä en ole koskaan oikein tosissani pelannut, niin pääsin kokeilemaan ja mikä siinä pelaillessa. Forza Horizon 5, mä huomasin heti, että tässä on nyt ohjausläkiä. Että mä oon pelannut sitä kuitenkin sen verran paljon, että mä heti tunsin sen, että kun mä käännän, niin sit se hetken päästä kääntyy. Ja vaikka siis se hetki on pieni, niin se on kuitenkin semmoinen, että minäkin tässä keski-ikäisenä setänä havaitsen sen. Niin, kyllä sitä pystyy pelaamaan. Totta kai ne pelit myös tehdään vähän niin, että ne pystyy kompensoimaan sitä ohjainläkiä. Mutta ei se silti tee siitä vähemmän häiritsevää. Ja aika harvalla kuitenkaan on valokuituyhteyttä niin kuin suhteessa. Aika moni kotona kuitenkin nettiyhteyttä käyttää vielä jotain mokkulaakin ja mun kaapelimodeimeita, jolla saattaa olla ADSL-läkin vielä. Ja se, jos siinä on sitten vielä lisäläkiä, niin sitten sehän vasta muuttuu häiritseväksi. Joten tämä pelipelaaminen on semmoinen jännä, että firmat haluaa sen kovasti ja sitä tuputetaan, mutta pelaajat ei välttämättä halua sitä ihan kauheasti, vaikka se on sillä tavalla demokratisoiva asia, että sun ei tarvitse ostaa kallista laitetta, ja vaan sä maksat vaan siitä, että sä voit käyttää sitä peliä. Ja tätähän nyt on, monta firmaa on tätä tehnyt ja tuonut, ja sitten sieltä joku OnLive, niin se kaatui jo aikaa sitten, ja sitten nyt on PlayStation Nowssa, voit niitä vanhoja pelejä sieltä striimailla ja Xboxilla ja näin. Niin, onko se nyt sitten hieno juttu? Kun mun mielestä se ei ole kauhean hieno juttu. Sillä on niinku, sillä on jotain tämmöistä rauhallista peliä, niin mikä ettei, mutta sitten kun on vähänkin tämmöistä toimintaorientoituneempaa, niin se häiritsee mua aika henkilökohtaisesti aika paljon. Ja vielä täällä esimerkiksi on parempi yhteys, kun mulla on kotona kaapelimodeemi, missä on korkeampi latenssi, niin sitten se vaan niin kuin kertautuu. Ja sitten toinen puoli tässä on tietenkin se, että tämä on Android-laite. No Androidillahan voi pelata kaiken näköistä. Ja tässä on tämä Odin, mikä
testattiin jo aikaa sitten, että oli tämä joukkorahoitettu vehje, joka tuli siis tuolta noin Kiinasta. Ja silloin näytin tästä just sitä emulaattorijuttua ja sitten näytin myös, että tällä voi pelata näitä Android-pelejä. Ja itse asiassa nämä on suhteellisen samanlaiset laitteet. Tämä on ihan pikkusen pienempi tämä Odin, mutta näytöt on about samankokoiset ja näin. Mutta sillä erolla, että tämä Odin on huomattavasti tehokkaampi. Mä kokeilin Geekbench 6 ja sitten Androidin 3D-markkia, niin luen täältä Madon lukuja. Eli tämä antaa Geekbench 6 CPU-score 752 single core, 1819 multicore. Tämä antaa 570 single core, kun tämä on siinä performance-mallissa, mutta 2106 sitten multicore. Mutta sitten GPU-testi. Tämä antaa 1184 pistettä siinä Geekbench 6. Tämä antaa 2457, vaikka tämä on paljon vanhempi laite. Sitten 3D-markki Wildlife. Tämä antaa 1059 pistettä, jolla se on parempi kuin 11% testatuista laitteista. Tämä antaa 2148 pistettä, jolla se on parempi kuin 24% testatuista laitteista. Slingshot Extreme on se toinen testi. 2611 pistettä, parempi kuin 57%. 4995 parempi kuin 88%. Eli ja se ero näkyy ihan niin kuin silmälle. Eli tämä on niin kuin, tässä on huomattavasti enemmän jerkkua. No miksi tässä on niin kuin joku pointti? No se pointti on se, että kaiken mitä saa tälle, saa myös tälle. Ja vaikka tuhannelle muulle vehkeelle. Koska nämä on Android-sovelluksia. Ja niinpä mä sitten kokeilin. Mä asensin tähän sen Steam-linkin ja pelasin kotona. Mä laitoin pelin pyöriin siellä, niin otin yhteyden siihen ja pelailin siinä sitten suosikkiani Outrunia. Ja hienostihan se toimi, mutta siinä niin kuin tuli semmoinen eksistentiaalinen tyhjyys, että mitä mä teen. Mulla on tässä kone, joka pyörittää tätä nyt niin kuin GeForce RTX 4080. Ja nyt mä istun tässä muutaman metrin päässä ja pelaan sitä tällä. Et mikä on se tilanne, jossa mun täytyy tehdä näin? Et mikä pointti tässä kotona? Se nyt lähinnä sitten, jos niinku pelaat jotain koikatsupartia, etkä haluat, että lapset näkee, niin se toki, että voit niinku sillä lailla. Mutta jos se kone on päällä ja se ajaa sitä peliä, niin mikä on se syy, että sä et istu siinä koneen vielä niinku sängyssä jotenkin jotain? Mä en vain niinku ymmärrä, mikä tämä käyttötapaus on, koska se kone kuitenkin haukkaa useamman 100 wattia sähköä siinä. Eli tämä ei niinku minkäännäköinen ekotekokaan pelata sitä, että se näyttö on pois päältä ja sitten se striimataan. Tässä on ehkä jotain nyt taas, mitä mä en ymmärrä. Mä oon mielelläni keski-ikäinen tässä suhteessa. Eli juu, voi pelata samassa taloudessa olevan Steamin pelejä tästä näin, mutta sitten Steam Deck. Entäpä jos sä niinku ottaisit tämmösen koneen, että se niinku ajaa niitä Steamin pelejä siinä itse. Tai vaikka Rogue Ally. Voit pelata niitä Xbox-pelejä siinä koneella. Eikä tarvitse edes rajoittua siihen cloud gaming-valikoimaan, mikä siellä on. Siellä on joku parikymmentä peliä. Voit pelata niinku mitä vaan, mikä on niinku Xboxilla toi. Ja siinä vaiheessa, niinku, kun tämä maksaa 360€, niin se halvin versio Dekistä ei ole ihan hirveästi. Totta kai se on, ja en väitä tässä ollenkaan, etteikö joku 200€ on rahaa, se on rahaa. Mutta aika hyvä. Sitten laittaa vähän lisää rahaa, 799, aika hyvä. Tai sitten ostaa tämän alle $300 ehkä. Joten mun mielestä tässä on nyt joku positiointiongelma oikeasti. Että tämä on niinku keskinkertainen Android-tabletti. Ohjaimet on hyvät. Mä en Logitechilta muuta odottanutkaan. Nämä kytkimet toimii. Tätä on mukava pitää kädessä. Tämä launcheri on oikeasti kiva. Se on parempi kuin tämä vaikka tämä Odin launcheri, jonka on tehnyt joku yksi jätkä Kiinassa. Tämä käyttökokemus on mukava. Mä en vaan nyt sillä lailla ihan täysin ymmärrä, kelle tämä on niin kuin positioitu tämä vehje. Mun mielestä tämä on liian kallis. Mä ymmärtäisin, että ostetaan vaikka 199 tai 149. Silloinhan taas halpaa ja sitten voit pelata Android-pelejä kivoilla kontrolleilla, mitä voit onkin edelleen tehdä, ei siinä mitään. Mutta se, kun se kipuaa se hinta sinne lähemmäs 400€, niin sitten alkaa miettiä, että mitä vaihtoehtoja
tässä olisi. Enkä mä nyt halua sieltä lukitekijä tässä dissata. Jonkun mielestä tämmöiselle on markkina, mutta mun, kun mä oikeasti tässä nyt mietin useamman päivän, että mikä on se syy niin kuin nyt erityisesti pitää tästä laitteesta. Sen lisäksi, että tässä on kiva launcheri ja että tämä on oikeasti laadukkaasti tehty, tuntuu hyvältä, niin vaikeeta. Mä en koe, että tämä on niin kuin mulle tehty laite ja mulla on kuitenkin tosi matala kynnys ostaa kaikkea krääsää. Niin ei tullut sellainen olo ollenkaan, että nyt mun on pakko saada tämmöinen. Niin silloin mun mielestä siinä tuotteessa on joku ongelma. Jos tiedätte jonkin syyn, miksi tämä pitäisi ostaa, sen voi kertoa, ei siinä mitään, mä uskon sen. Kaikki on, minä olen tottunut itselleni perustelemaan hankintoja, mutta en kykene siihen nyt tässä tapauksessa. Jostain syystä kykenin siihen tässä tapauksessa. Se nyt tässä niin kuin jäi sillä lailla päällimmäiseksi. Mä en ehkä koe, koska mä oon tätä varsin vähän tässä nyt käytellyt, että mä rupen tähtiä antamaan, koska se vaatisi niin kuin semmoisen, että oikeasti. Mutta niin kuin mun mielestä johtopäätös on se, että tämän rauta on suht vaatimatonta, tämän hinta on suht korkea ja mä en ihan ymmärrä tätä juttua. Jos sulla on tosi nopea valokuituyhteys ja sitten tykkäät peleistä, joissa ei haittaa, jos on pientä input-lagia ja muuta, niin sitten se tilanne muuttuu. Mutta jos haluat niin kuin lokaalisti pelata jotain, niin ehkä dekki, ehkä ally. Ehkä sitten tämmöinen vähän tehokkaampi, epämääräisempi, jännittävämpi Android-laite. Mutta kiitos nyt kumminkin, kun lähetitte tämän testiin.